ottelusta tuntiin ja ottelusta otteluun eteenpäin. And fighters, when you have some time, some free time, and you're taking on the matches, you can also visit our sponsor booth, combatgear.eu is the website, and they've got their booth up in the audience, and you can update your fight gear. Also, one of our sponsors is Fast Nutrition. And of course, BJJ.tv have a live stream online, updating all the time. We've got 2 live streams, and you can call home and tell your friends they can check out your matches. Ja voittaja winner on mat number 2, Fitting Statori, Sports Academy number 1. Ja muistakaa sitten, että seuraillaan tuota juoksevaa numerointia, joka täällä rullailee kuulutuspisteen luona. Ja nyt 6 typpiä mennään, eli siinä jos teillä 6 vemmaa alkaa olla maksinumero, niin kipit kapin tänne näin, vetäkää sitä taisteluretonkia niskaan ja tulkaa tänne alakertaan. Fighters, please follow the screen over here. Now we're going, the next match is going to be number 60. And if your match is somewhere around 65, you should get down here. Ja täällähän alkaa hiljalleen myös eniten jengiä paikalle. TT-Kymin pojat siinä Superstin rivissä, Juri Manninen, Tammilehto ja valmiina kohti kamppailua. Ja luinpa tuosta Facebookista, että Antti Mannila on aloittanut myös skeittikauden. Ja täällähän on näissä Brazilian Tennis-opereissa on pistetty hommat isolleen ja siniköisten plus eliten, eli tarkoittaa siis purppura, ruskea ja mustavöisiä, niin näille sarjojen voittajille on tarjolla niin sanottua etelän matkaa, mutta sillä joutuu urheilemaan, eli mundiaaleihin näin 2012 kisoihin on tarjolla sitten lentoliput. Ja nehän ovat tuossa lopussa Long Beachillä. Ja voittaja winner on number 3, Teemu Pajunen, Turun Jiu-Jitsu seura, pisteen 4-2. Näin, ja mutittereillä on. Ja niille taistelijoille, jotka vastaavat ilmaantuneet paikalle, niin systeemihän menee niin, että kun tulette tänne paikan päälle, niin teidän painonne mitataan, giinne mitataan. Ja sitten tulette venailemaan tähän näin ja teille annetaan tästä, että olkaa hyvät ja menkää jollekin näistä 4 matoista. Eli yllätyksiä on täynnä. Tämä minne aina siihen asti, kunnes pääsee tuonne matolle. Ja voittaja winner on match number 1, Jens Karvonen, Turun Jiu-Jitsu seura.
Ja alkuväisille kilpailuluokkeen voittajille on tarjolla täällä sitten palkinnot myös huomenna, kun päästään tätä painoluokkia rouhimaan. Eli siellä on niitä muuta kamppailavaruutta tarvitse, kun voittajaksi leikataan tuolta numero 4, winner on match number 4, Ioannis Kokladis.